suhteutettuna. Takaa tulee vielä Nebriajeva. Nebriajeva ne väliaikaa vielä odottelemme muun muassa 6,3 kilometriin. Mutta näin on Teres Juhalky maalissa. Minne asti tämä poli? Kyllä varmaan Juhalle, joka on tehnyt hirmu kovasti hommia ja uskonut varmaan enemmän tähän mitalliin kuin itsekään. Ja samoin sitten kotiin terveisiä, että kyllä tämä on meidän koko perheen yhteinen mitalli.